No niin, Hansu. Tänään lähdetään Turkua kohti ja huomenna ottelu sitten Veritas-stadionilla Interiä vastaan. Mitkä on päällä mielestä miettiä? No ei mitään, kova näyttämisen halu ja into päällä, että nyt on VPS-peli karistettu. Pitkään sitä podettiin, oli meiltä huono peli ja ei voida mitään muuta kuin parempaa odottaa. No mitä ollaan niinku tavallaan käyty sitä asiaa läpi, että onko pyritty tavallaan löytämään ne virheet vai löytämään ne positiiviset asiat siitä? No kyllä siinä niin paljon oli negatiivista, että kyllä siinä jouduttiin negatiivisen kautta menemään, mutta joskus on hyvä VPS oli laadukas joukkue, joka näytti meille meidän heikkouksia ja ensin meidän pitää ainakin kamppailupelaaminen laittaa kuntoon ja yhtenäinen joukkue pitää saada joka on sisukas ja valmis kamppailemaan. No viime kerralla kun oltiin Turussa vieraan, niin silloin ensimmäinen jakso oli haastava meiltä, toinen jakso oli jo paljon parempaa pelaamista. Ja voittokaa ei kaukana silloin ollut. Mitä mietteitä nyt tavallaan siitä pelistä, mitä voidaan pelata? No Inter on ehkä siitä pelistä vähän muuttunut, että siinä on tullut selkeämpi viiden alakerta ja vähän erilainen pelaamisen formaatti. Että Inter on aina aika arvaamaton, vaihtaa paljon muotoa, pelaa paljon vastustajan vahvuuksia pois, mutta Inter nyt voi toisaalta lähteä aika rennosti meitä vastaan, että heillä nyt ei ole oikeastaan muuta kuin oikeastaan vireen ylläpitäminen, että valmistautuu tuohon europlayereihin. Mutta ei missään nimessä niin kuin voi aliarvioida vastustajan vastustaja. Tulee varmasti aika rennosti ja kyllä me parasta saadaan laittaa ja pitää laittaa. Me odotetaankin pelkkää hyvää meidän joukkueelta. Oletko ajatellut jonkinlaisia muutoksia lähtenä pelattamiseen? Pieniä muutoksia tulee, että se on ihan selvä. Sekä varmasti vähän niin kuin pelaamisen formaattiin ja kokoonpanoon, mutta se oikeastaan liittyy siihen, että meillä on tuolla nälkäisiä pelaajia, jotka on odottanut vuoroansa ja nyt on hyvä hetki vaihtaa ja tehdään ne muutamat muutokset, mutta myös, että me saadaan erittäin vahva penkki mukaan ja penkiltä myös voimaa joukkueeseen ja yhtenäisenä joukkueena mennään, se on se tärkeä juttu. No nostatko vielä loppuun jonkun asian, minkä huomenna pitää olla sitten katsojen tarkkana, niin kupsin pelaamisessa tai sitten Interin pelaamisessa? No ei me oikein mitään viitti paljastaa muuta kuin, että mä odotan, että ilme on meillä parempi, ilme on aggressiivisempi. Ollaan aktiivisia myös meidän pallollisessa pelissä, että viimeksi oltiin aika vaisuja, vähän niin kuin oltiin aika staattisia, että mä odotan, että me liikettä on niin kuin pirun paljon enemmän kuin viimeksi. Hyvä, kiitos tsemppiä hommista. Kiitos.